Se on terve taas. Niin saa jo niin paljon vauhtia tässä hommassa, ettei itse tekijäkään pysy mukana. Mut joo. Siinä ois Anglia nyt valmiina penkkiin. Sen verran valmiina kun tarvii olla. Ja taas ollaan menossa autoa hankintaan. Ei hankinta, hakureissulle. Se taitaa olla semmonen peli, että sillä ei. Ja päästä nuorisolaisten kanssa jako yksi kilpailu ja se on maailmalla. Mut joo. Tämä se tässä videolla selviää, että minkälainen pirssi sitä kyytiin tulee. Ei esitellään sitten sitä, kun se on tallissa. Tarvii kylmäsä kahtella. Täällä on halpaa dieseliä 167. Oho. No nyt on 11 päivää yhdettä. Se on näin halpaa. Pitää varmaan ostaa paljon tuosta. Oho. Tommonen pikkuauto tuli tuohon kanshökölle ja voidaan esitellä se sitten penkityksen jälkeen, että mikä tuo tuommoinen ihmeellinen pyöriä auto on. Tai kuplahan se on, niin kaikki nyt tietää mikä auto on mikäkin, mutta joo, katsotaanpa sitä sitten, kun ollaan tultu Anglian kanssa penkistä. No niin, jos sillä mallilla taas Anglia ekaa vetua vain. Tossa saa laittaa sekä vaihteet sinne. Jaha. Jää sinne joku pykälä päälle. No niin, rämpäytäpä uusi veto, kun ei ole viikkoa. Jännä. Rupes nyt yhtäkkiä käymään. Miten napa uusi? Mitähän tässä ainakin tapahtuu? Eikä ehdi kyllä yhtään. Se heräsi tai jotain. Siellä on joku keskivaikea säätökulma.
ihan toivota, kun oli 150 000 tai kato muuta. Katsotaan mitä sitä tulee. Tämähän oikein koittelee tämä auto. Tulee tämmönen paanotko käyntihäiriö, mikä kuuluukin varmaan penkkivejosa. No, siihen nyt on ehkä löytynyt moniakin vikoja. Ja siinä tässä liittimessä oli yhdellä karvalla oli sokerinpalas tämä punainen johto kiinni, niin tuommoiset lämmitettävät liittimet tähän. Epäilin kyllä jakaa ja vikaa, tai epäiltiin monikosakin sitä, mutta ei se välttämättä edes oo siinä vikaa. Se saisi olla tuossa liitoksessa, mutta mä nykäsin siltä jo jakaajan pois, niin laitan nyt sitten varmasti toimivan jakaajan siihen paikalle ja korjaan nuo johotukset. Puolaa kokeilin vaihtaa, se ei vaikuttanut mitään. Saa nähdä. Laitetaan nyt korjataan nuo johot ja laitetaan jakaaja paikalle ja katsotaan, jos se sitten sylykkis. Eikä jaksanut ihan kovin montaa vetua kuvatakaan, kun se temppuili ja ei oikein järkevää syytä löytynyt, mutta jos se nyt alkaisi toimia, niin voisi kuvata vähän pätkiä lisää. No niin, nyt se rupesi käymään, niin kärsii pikkusen ottaa bensaa pois. Siellä on 32 tai jossakin 600 tonnissa ennakkua. Sitäkin varmaan pystytään vähän lisää, mutta nyt päästään itse asiaan, kun löytyi se käyntihäiriö. Notkoa syy. Niin, aletaanpa nyt oikein niinkö säätä. No niin, otetaanpa ulkua päin yksi tärähys, miten OHC jyrskäyttää. Katsotaanpa. Vähän ovia raolle, niin ei tukee. Ja sehän oikein haluaa pyöriä toisinkin päin käynti. Ei voi sammua ollenkaan. Katsotaanpa, mitä tapahtui, kun laihensi vitskalla suuttimia. Niin ylhäällä menee vielä melko paksu. Kärsii varmaan vielä 12.4 käy tuossa. Otetaan vielä 5 pois, niin näkyy, että käyrässä, että tuo alapääkin parani aika lailla. Yläpäässä ei ihan hirveitä eroja. Otetaan 5 pois suuttimia.
akuuttista parannusta. Se jos kärkillä parani. Varmaan kestää vieläkin vähän vaihentaa, kun meillä ei nokkapelti ole paikallaan, mutta niin. Kokeillaanpa seuraavaksi kääntää naksu lisää ennakkoa, mitä tapahtuu. No, ei sitä nyt ihan mikään hirviä kuningasvehe tullut, mutta toimii. Se nyt on pääasia. Ennakkoa nyt on 500, se on joku 3,3. Se pujotti sitä jonkun verran kierroksilla pari astetta, mitä mittasi. Kyllä se nyt on semmonenko se on. Kärryn kyytiin ja kotiin. No niin, ja nyt on aika vähän tsiikata sitä tuotetta, mistä tuli höpistyä jotakin. Voin kertoa, että tismalleen samanlaista ei ainakaan täällä tallissa käynyt. Siinähän se on. Volkswageni. Niin tämähän eroaa ainakin muutamalla tavalla aiemmista, millä ikinä on tullut ajettua. Kuplilla kyllä on ajanut ja pärjännytkin aivan. Mutta ensimmäinen asiahan tässä on, että takapenkiltä ajettua tämmöstä ei vielä ole ollut. Ja tarkkasilmiset jo huomasi, että tuolla on tommonen kotelo. Eli tämähän on jonkunnäköisellä pystykynkkäsysteemivirityksellä työntövarsilla, eikä ne nykyään monesti muotia oo, ainakin joissakin. Ja sitten on joku tommonen jonkun sorti sääjettävä iskuvaimenin toloppasysteemi. No, sitten me ollaankin, en tästä nyt pitkästi voi höpistä jostakin peruskuplasta, niin katsotaanpa sitten konehuoneeseen. Ja kamerakin haluaa pyöriä miten sattuu nyt. Yhtään haluat tehdä yhteistyötä meikäläisen kanssa. Mutta siitä on nyt luukku pois. Ja siitä on oikee simpsakka golfin kone. Hyvä. Ja näitähän ne paljon käyttää nykyään ilmanputsareina kuulemma. On hyvät. No ei vaan. Hyvät suojat, niin ei mennyt lunta koneeseen, kun toi kotiin. Täytyis varmaan laittaa akunkenkä paikalle, niin voitais nävön vuoksi koittaa sitä käyntiinkin. No niin, kokeillaanpa sitten. Jysähtääkö se käyntilöiseen? Jaisi. Tilattaa akku laturiin, kun näkyy olevan niin huono akku tässä mukaan. Kyllähän tuo nähdään. Ihan kivasti jyskää. Toimii. Turhapas tää sen enempi. Oli tässä vielä yksi juttu, mitä en kyllä muista nähneeni ihan kuplisa tai aikaisemmin, niin täällä on tehty tämmönen Fiat-tyyli iskarin toimimattomaksi tekemisratkaisu. Onkohan täällä mitään muuta kiinnostaa? No, keulaa täältä tutkinut. Tuolla on joku toppari-mutterisysteemi hitsattu.
No, siihen en varmaan sekaannu. Mutta joo. Enpä usko, että siitä sen enempi. Ihan potentiaalinen pirssi pitäisi olla periaatteessa mihin vaan kilpailuihin. Mutta eipä siinä. Hypettäkää, tykäkkää, tilaakkaa tai tehkää jotain, että saatais katsojaluvut vähän nousuun. Ja siis tietenkin kertokaa kiinnostuksen kohteita. Niin kokeillaan sitä tehdäkin jotakin kiinnostavaa. Tai voidaan tehdä jotakin ihan erilaista, mikä ei liity millään lailla moottoriurheiluunkin. Mut joo, eipä siinä sen enempiä tällä videolla. Se on moikkelis.